Et ole varmaan ainoa, joka on saanut tällaisen statuspäivityksen, vihastunut ja jakanut sitä edelleen. Tätä on jaettu kolmisen tuhatta kertaa. Mutta onko tässä mitään totta? Niina Salminen on kertomansa mukaan kirkon avustustyöntekijä ja on viettänyt kolme päivää torniossa. Hän väittää, että pakolaiset eivät ole sotaa nähnyt. Miten Niina olisi näin lyhyessä ajassa osannut tehdä tällaisia johtopäätöksiä, on arvoitus. Häntä on kuuleman mukaan uhkailtu, koska hänellä ei ollut sopivaa laturia lainaksi pakolaisille. Kun löydämme tällaisen äh, päivityksen, Pitäisi ehkä miettiä, pitäisi tarkastella sitä vähän lähemmin ja vetää omat johtopäätökset. Katsotaanpa profiilia kokonaisuutena. Facebookissa on se hyvä puoli, että täällä voi käydä katsomassa lähteen alkuperää. Mitä enemmän pitää vaatteista ja pukeutumisesta, sitä enemmän kuvia. Sinulla yleensä on profiilissasi. Tässä tosin Niinon profiili eroaa tosi paljon. Hänellä on kaksi kuvaa. Tässä toinen, joka on itsestään kuvattu, ja toinen ö, matkailukuva. Itse profiilikuva ei aivan muistuta tätä toista kuvaa. Jos katsomme hänen kavereitaan, niin huomaamme, että hänellä ei ole siellä ainuttakaan. Voisi olla, että hän ei anna nähtäväksi, mutta kuitenkin siellä on kavereita, joita hän seuraa, vaikka ei ole näiden kaveri. Tässä vaiheessa voisi herätä epäilys siitä, että profiili on kokonaan keksitty. Mutta miten voimme yksinkertaisella tavalla äh, selvittää se. Eräs helppo tapa on käyttää kuvaa. Ja voimme ottaa vaikka tästä profiilikuvasta ruudunkaappauksen tai oikea klikata ja tallentaa kuva tai kopioida kuvaosoite. Ja kun meillä on jompikumpi näistä, siis joko kuva tallennettuna koneella tai tämän urlikuvan url, -kuvan, niin voimme mennä Googleen. Kun olemme täällä Googlessa, voimme etsiä tekstiä tekstin avulla. Voimme mennä kuvanhakuun ja voimme etsiä kuvia tekstiavainsanoilla mutta harva ehkä tietää, että voimme etsiä kuvia kuvien avulla. Tähän voimme liittää kuvan urli, siis se osoite, mikä jokaisella kuvalla on, tai voimme lähettää koneeltamme kuvan. Ja tässä voimme kokeilla, mitä löydämme, kun lähetämme niin Salmisen profiilikuvan. Tässä hänen profiilikuvansa on, ja Lähetetään se kuvan hakuun. Voimme tässä todeta, että Niina Salminen on venäläinen malli. Ja tästä voimme vetää johtopäätökset, että luultavasti Niina Salmista ei ole edes olemassakaan. Ja näin ollen hänen profiilinsa on keksitty kuten myös hänen tarinansa. Sen jälkeen, kun tämä tieto oli paljastettu, eräs Facebook-kaveri lähetti tiedon edelleen kirkon ulkomaanapuun ja heiltä tuli tällainen vasta. Ja heti kun epäilykseni oli kirjoitettu tähän viestiin, Niina Salmisen profiili äh, lakkasi yhtäkkiä olemasta. Joten voimme päätellä, että profiilin tekijä, profiilin luoja, oli nähnyt tämän epäilyksen erässä viestissä ja huomasi, että maa alkoi polttaa jalkojana alla. Tämän syksyn aikana Lakialoite tekee vastaavan laittomaksi ja siitä seuraa sakkorangaistus.